näytän tässä videolla, minkälaista on mun tasapaino-ongelmat ilman tätä kuuloketta. Nyt mä lähden tulemaan sinne viivaa pitkin. Katsotaan miten käy ilman kuuloketta. Eihän se näytä olevan. Ei yhtään sinne, ei vaikka kuinka yritän tulla, niin en onnistu. Mutta hetken päästä mä laitan kuulokkeen, sitten näette. No niin, nyt mä oon sen laittanut kuulokkeen tänne mun korvaan ja nyt katsotaan sitten, miten tämä nyt on. Äsken ei onnistunut ilman kuuloketta yhtään. Katsotaanpa nyt. Näin hienosti. Että kyllä siinä suuri vika on siinä. Jostakin kumman syystä se aivokalvon tulehdus vaikutti tuohon korvaan. Nyt mennään lääkäriin ja nyt katsotaan, mitä lääkäri sitä